Miesten salibändin maajoukkueen ja Western Indiansin Aaro Astala asiaa hieman salibändin pelaajan fyysisistä ominaisuuksista. Miten sä näet suunnanmuutos, nopeuden ja ketteryyden merkityksen huippusalibändissä? No kyllähän se on niin kuin A ja O tossa, kun mennään kovalla vauhdilla. Et kyllä sieltä kulmista pitää päästä liikkeelle ja jos vihu on vähän selässä, niin pitää yrittää tehdä jotain pieniä feikkejä, että pääsisi sieltä ohi. Sitten vielä jos pallo pysyisi mukana, niin se olisi aika hyvä. Jos vielä tarkennat sen verran, jos puhutaan hyökkäys- ja puolustuspelaamisessa, niin miten se erityisesti siellä ilmenee? No puolustukset tietenkin, jos ollaan pallottomina, niin pitää reagoida hyvin vahvasti siihen, mitä se hyökkäjä tekee sen pallon kanssa. Että se on varmaan puolustuksessa olennaisia juttu. Ja sitten hyökkäyksessä sitten vastakohtaisesti, niin pitää yrittää pyrkiä sinne maalintekopaikoille keinolla toisella. Että siinä vaaditaan kyllä hyviä suunnanmuutostaitoja, ja että pääsee irti siitä pakista ja saa lapaa auki, että pääsee vedolle. Tämä on hyvä. Myös puhutaan kesäharjoittelusta ja tästä juuri suunnanmuutosnopeudesta ja ketteryydestä, niin miten ne sulla siellä näkyy? No hyvin vahvasti nyt on ollut, että ollaan vähän painotettu nyt enemmän sitä suunnanmuutosta ja nopeutta ja räjähtävyyttä, että pääsisi liikkeelle paremmin. Että se on ihan hyvä se niin kuin semmoinen maksimivauhti ollut nyt, että sitten kun pääsee vauhtiin, mutta ne ekat askeleet on ollut vielä vähän verkkasi, että niitä mä oon pyrkinyt kehittämään fysiikkakoutsin kanssa. Että tosi paljon kaikenlaisia hyppyjä, erilaisia spurtteja ja suunnanmuutoksia. Että ihan sitä samaa, mitä siellä kentälläkin tehdään, mutta ilman palloa. Että mökkiolosuhteessa joutunut olemaan, niin hiekkatiellä on hyvä painaa. No siitä jatkokysymys suoraan sinne lajipuolelle. Että jos puhutaan sitten taas siitä lajiharjoittelusta, niin miten siellä näitä samoja juttuja treenataan ja voiko niitä treenata? Kyllä, siis varmaan mun mielestä ainakin tärkein, mitä tulee itselle mieleen, on se, että asettaa itselle vaan se vaatimustaso niin korkeaksi ihan perusdrilleissä, mitä tehdään. Ihan sama, onko se joku niin kuin syöttökasi tai joku tämmöinen, mutta kunhan se ottaa täyden vaatimustason ja painaa niin kuin 100 lasissa, niin kyllä se alkaa kehittyä pikkuhiljaa. Sitten suunnanmuutoskin siinä, että jos vaan chippailee siellä oman mukavuusalueella, niin kyllä sä aina pysyt siinä samassa, että eikä kehitystä näy. Että kyllä mä niin kuin semmoisen aika simppeli vinkki ottaisin siitä. Aika hyvä vinkki. Jos puhutaan, mä mietin, että kuka voisi olla se vaikein vastustaja puolustaa henkilökohtaisen taidon, liikkeen ja ketteryyden yhdistyessä? Millaisia haasteita se sitten tuottaa sulle? Saataanko tässä niinku pelaajia nimetä vai? Joo. Ainakin ärsyttävintä on, jos lähdet karvaa tuonne kulmaan, niin kuin minäkin hyökkäjänä ja Kristerillä on pallo, niin en ole varmaan ikinä ehkä riistänyt miehet palloa tuolla kulmassa, jos on karvannut. Että se on hyvin rasittavaa lähteä sitä. Ja sitten puolustuspäässä niin kainalaisen Rasmus on hyvin liukas liikkeinen ja saippuainen pelaaja. Et tulee jokaisesta raosta läpi, että siinä pitää olla tarkkana hänen kanssaan kyllä. Jos otetaan vielä muutama harjoitteluvinkki junioreille nopeuden ja ketteryyden kehittämiseen, niin mitkä ne esimerkiksi sulla itsellä on ollut? Miten sitä itse sun omassa juniori-iässä on harjoitettu tällaisia juttuja tai mitä vinkkejä antaisit näille junioille? No, omassa juniorin joukkueessa oli kyllä aika semmoista niin lajipainotteista, että ei hirveästi keskitytty mihinkään spesifeihin osa-alueihin. Että se oli semmoista aika, pelattiin vaan pallon keskellä ja semmoista, mutta kyllä mä nyt ehkä sanoisin, että juniorilla on pikku semmoinen painotus vaan, että ei se tarvii olla kuin ottaa muutama vaikka hypyn tai jonkun spurtin ekstraa treeniä jälkeen tai tämmöistä, että ei sen tarvitse, kunhan sitä tekee niin toistuvasti ja pitkällä aikavälillä, niin sitten se kehitys alkaa näkyä, että jos teet sitä kerran kaksi, niin ei sieltä tule mitään tuloksia, mutta kunhan keskittyy siihen ja miettii, mitä haluaa kehittää, niin kyllä mä uskon, että se on niin tärkeä lääke siihen, että ajatuksen kanssa tekee hommia. Oli fiksuja sanoja, kiitos. Kiitoksia.